Ja veljellä oli? No se oli silleen, että mä olin viimeistä viikkoa armeijassa ja sieltä tuli sitten soitto. Olin viikonloppuna lomilla kotona. Niin velipoika soitti, että tuletko Ruotsiin töihin? No minä sitten totesin, että no en minä oikein tai kyllä, kun minä en osaa ruotsiakaan yhtään, että miten minä siellä voisin pärjätä. Ja eihän minä ole koskaan ollut mikään osa teollisuuden palveluksesta. Miten minä semmoisen osaisin tehdä? No velipoika sanoi tuumassa, että kyllä sinä opit, että kyllä ne opettaa. Työntekijänsä opettaa, niin kuin sanotaan Suomessa. Miten se muuten oli se veli sinne Ruotsiin päätynyt? No silloin värvättiin Suomesta työläisiä, kun oli se huutava pula Finspångissakin työläisistä, työntekijöistä. Ja Ruotsille kun meni hyvin, ne tarvittiin väkeä teollisuuteen palveluksiin. Ja sitten kun Suomesta oli aika paljon työttömyyttä, niin hän kävi värväämässä. Ja tähän aikaan sun veli oli siis Vaasassa. Oli Vaasassa. Ja ne kävi niinku sieltä sitten hakemassa. Joo. Sitten sä päädyt Finspångiin. Ja niille, jotka ei oikein ihan just muista, että missä se Finspång nyt on, niin ne pistää sormen ensin tuohon Tukholman kohdalle kartalle, sitten lähtee vetämään siitä 1,5 tuntia alaspäin ja päätyy semmoiseen kylään, jonka nimi on Norrköping, joka on vähän isompi, tuommoinen 120 000. Ja sitten vetää siitä Norrköpingin kohdalta suoraan länteen ja köröttää 0,5 tuntia, niin päätyy Finspångiin.